Tampereella SM-liigassa paikallisotteluiden tasapelisarja särkyi. Helsingin paikallisottelussa Jokerit vuorostaan takaa-ajajana. Kultamitali Melojasta tuli vuoden avainurheilija. Hyvää iltaa. Aloitamme kiekkokierroksemme Tampereelta. Allukin katsotaan tämän nuoren taiturin. Näittäkö mikä kaveri iskee? Näittäkö mikä kaveri iskee? Herranjestas, mitä siellä tapahtui? Taivas varjele, mitä sieltä tulee. On se sellainen. On se sellainen. Vielä sitä tutkitaan siellä, mutta siellähän se on mitä sitä tutkimaan. Vielä kerran katsokaa ja ihmetelkää. Siellä kaveri nyökyttelee, että no joo, tulihan tuossa yritettyä pikkukikkaa. Ja sitten vielä siellä tutkitaan tilannetta. Tuli iso jytty!